Moi, mä oon Sonja Kinnunen ja olen ehdokkaana Taipalsaarella perussuomalaisissa. Miksi halusin perussuomalaisiin? Siitä on useampi vuosi aikaa. Perussuomalaiset oli silloin ihan uusi puolue ja mä olin hyvin vaikuttunut siitä, miten he puhuivat ja mitä asioita he toivat esiin. Ja aloin uskoa siihen, että poliittinen puolue voisi ajaa ihan tavallisen ihmisen asioita oikeasti. Sen jälkeen jouduin muutaman kerran pettymään perussuomalaisiin, mutta yhä mulla on semmoinen usko siihen, että tämä on se puolue, joka oikeasti voi vaikuttaa eikä vaan puhua tekemättä mitään. Siksi näin.